No en mä nyt tiedä, onko tää nyt tää Eliso viide sittenkään niinku paska ratkaisu sillä. Mä tilasin tän sopimuksella. Sopimuksella tilasin tän 24 kuukaudeksi ja kyllähän täällä näitä kanavia näkyy. Mä en ole mitään sillä niinku tilannut. Mutta esimerkiksi täällä, niinku, täällä on niinku, semmoinen, niinku, oliko tämä 510 kanava, niin kuukausittain vaihtuu vaikka tämmöinen niinku Viasatin filmi, Premiere or something. Ja tämä on ihan jees. Ei mitään. Mä muistan, mikä tää oli tää boksin vittiat, jos mä nyt tosta nyt katon, lähteeköhän sieltä piuhoja irti, mulla on sieltä toi RJ4 yhteys katkaistu, voi hemmetti, mä arvasin. Ei kun niin joo, se oli toi mun syy, yhdistetty lähiverkko. Niin kato, kun mä tarvisin näitä RJ45 kaapeleita perona. Tosta on toi klipsi lähtenyt. Se on pikkasen, kun sitä heilauttaa, niin sieltä lähtee datat sitten nollille. Lähtee, joo. Mutta ei mitään. Tuossa on elämää ja elektroniikkaa vuodelta 80 jotain. Jos tää nyt menisi läpitte sitten tonne niinku YouTubeen, kun mä oon yrittänyt tosta nyt ladata, mä oon näitä purkissa aika paljon noita videoita, mutta tossa on muutamalla ja noita Commodore 64 pelejä ja niin päin poikkea. Tehdään tästä tämmönen lyhkänen video ja niin päin pois. Ei siinä mitään, mutta kyllä mä toi eilisen viihteeseen on ihan tyytyväinen. Ei siinä mitään. Se on moi. Look at this.